Jari Hi-Fi terve. Tällä kertaa ajankohtaisessa vitos meillä on esittelyssä SRAMin uutuus GX Eagle osasarja. Osasarja pohjautuu X01 ja XX1, eli jakaa samat tekniset ratkaisut, mutta tulee olemaan hinnaltaan huomattavasti edullisempi. Suositushinta on noin 599. Monille Eagle osasarja tuo ensimmäisenä mieleen järkyttävän kokoisen takapakan. Takapakan 50-piikkinen isoin ratas ja pienin 10-piikkinen ratas tarjoaa lähes yhtä suuren kirjon vaihteita kuin perinteinen 3x9 vaihteisto. Eagle-osasarja on suunniteltu toimimaan yhdellä eturattaalla, joten 3 eturattaalla tuomalta päällekkäiset vaihteet vältytään täysin. GX Eagle-sarjan rataspakka on valmistettu prässätystä teräksestä, kun taas X01 ja XX1-sarjan rataspakat on valmistettu koneistetusta teräksestä. Vaikka rataspakkojen valmistustapa poikkeaa toisistaan, on rattaiden muotoilu kuitenkin täysin samanlainen. Eagle-sarjan vaihteistoihin kuuluu kuitenkin muitakin tekijöitä, joilla vaihteistosta on saatu yksi markkinoiden parhaiten toimivista ja hiljaisimmista. Käydään läpi hieman muitakin ratkaisuja. Eagle-osasarjan hiljaisuuden avaintekijöitä on uudelleen suunniteltu ketju. Perinteisesti ketjun liitinpinnit tulevat hieman ketjun levyn yli. Eagle-sarjan ketjuissa liitinpinnit on nyt vedetty tasan ketjun levyn kanssa. Myös ketjuliitin on suunniteltu uudestaan kestämään 12-vaihteisen voimansiirron asettamat vaatimukset. Uudistettu Powerlock on myös muotoilultaan erilainen verrattuna edeltäjiinsä. Siirrytään seuraavaksi kampiin. X01 ja XX1 osasarjoista poiketen GX-sarjan kammet on valmistettu alumiinista. GX-sarjan kammissa on säilytty sama SRAMin oma Direct Mount -kiinnitys, joka on tuttu jo aikaisemmista sarjoista. Tämä mahdollistaa eturattaan kiinnityksen sopivuuden myös tulevaisuudessa. Eaglen erikoisuuksiin kuuluu myös poikkeuksellisesti muotoiltu eturatas. Eturattaan muotoilu muistuttaakin hieman kotkan kynsiä. Uudenlainen muotoilu parantaa ketjun paikallaan pysymistä ja vähentää ketjun kulumista verrattuna perinteiseen X-eturattaaseen. Käydään seuraavaksi läpi vielä takavaihtaja. Takavaihtajan rissat ovat suurentuneet merkittävästi verrattuna 11-vaihteiseen GX-vaihtajaan. Myös takavaihtajan kytkin lukko on muutettu jäykempään Type 3-versioon. GX Eagle-osasarja on suunniteltu aloittelijoille ja kokeneille trail- kautta enduro-kuskeille. GX Eaglen perusajatus on luotettavuus ja kestävyys. Nyt kannattaa miettiä, laittaako pyörään enää etuvaihtaja ollenkaan kiinni. Tää koko setti 599. Moro!